No niin, siis tota, mä ajattelin nyt pelata Outlastin, koska mun kaveri auttoi minua. Anteeksi, nyt juon kahvia. Auttoi minua tota, lataamaan tän ja... Niin, nyt mä pelaan tätä. Mut mä en pelaa tätä alusta asti, koska se nyt vähän jäi. Mut mennään nyt tästä asti. Mistä mennään? Oh my god, tästä on niin kauan aikaa, en mä osaa. Missä se mun kamera oli? Oi saa! Ei oikeesti, en pysty. Kaukopeli. Osun pakko. Osun pakko. Munkin olisi pitänyt hypätä tolleen silloin, kun mun jalka meni. Emme pääse. Siis mä oon nähnyt tästä gameplay-videon, mutta mä en muista siitä kauheasti mitään. Joten... Siis tää ei niin oo. Se meni. Pörkki. Hei, tää on oikeesti pelottavaa, kun menee jonnekin pimeeseen ja sit yhtäkkiä laittaa valo ja sit siinä onkin vittu joku. Niinku mun säkä. Little fake. Se vie mun sormen. Eikä viekki. Kaksi sormen. I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Musta jotenkin ton äijän kädet on ihan vitun oudon näköiset, niinku jotenkin semmoset oudot. Escape the Asylum Access Security Control to Unlock the... Okei, okay, mitä? Mä haluun... Haluun pattereet. Häh? Haluun. Se vaan kattoo sitä. Siis minne mun pitää mennä? Ei vittu. Siis mä oon niin huono näis. Jäbä, tuo vauvi. Hyysi sätkii. Häh? The peak. Oh, se jätkä on tuo. Miten mä pääsin tänne? Tänne? Let's peek. Huh? Huh?
Se hyökkää mun kimppuun ihan varmasti. Se menen tälleen. Ei se tekis mulle mitään. Otetaan kuva. Mistä se otettiin? Äläkä luule! Ei, lisää. Souvenir. Hymyilen vähän. Ai niin. Sit otetaan tästä potilaasta. Siis mitä vittua? Mikä teet vaivaa? Käsi, yök. Tää on oikeesti ehkä kaamentani, mitä mä tiiän. Täällä on jalka vittu tommonen. Oisit sanonut. Sinulla on jotain, mikä kuuluu minulle. Ding-dong, siinä syy. Keycard. Varokki heräämästä. Kuitenkin lähtee mun perään. I'll be watching you. Ei nyt toi muuten hyökkää mun kimppuun. Ellen. Mitä minä en voi tehdä mitään? Just tää on niin hottavaa, että sä et voi tehdä mitään. Lautta! Joo, raahaudu vaan siinä. Niin. Kidu! Älä itkeä. Anteeksi! Älä itke siinä, pieni. Mama silittää. Mama kuvaa. Noni, kato. Security room. Matsku. Ei matsku. Ding dong si. Joku on kuullut paskalle. Oi voi. Oh god. Älä puhu menkoista. Nimittäin. Mikä olet? Ding-dong, siinä... Potteri. Kuka päästi äänen? Jaa... Ei oo sekuritu. Sekuritu. Hei, joku laittaa oven kiinni, jos et sattunut. Witness. Niin, tää on todistaja. Siksi hän kärsi. Eiku tää mun piti kuvata vai? Aa, no mistä mä tiedän mitä mun pitää aina kuvata? No niin tyhmä. Kato sinne, kato. Noi. America, we love you. Entä nyt? No ei. Täältä näkee kaiken. Left mouse button to unlock mine doors. Unlock mine doors. Ja nyt tuolla tietysti näkyy joku älä viitti. Tuolla näkyy. Jossain joku. Ja sanoin! Isä koljat. Tai mikä se on? Isä pyhä, se joka on siellä. No siellä... Oh!
oikeesti. Mitä vittu? Älä minne. Mitä? Missä se äppä oli? Minne mä pääsen? Mun pitäis ottaa semmonen paikka, minne se ei muu. Ei, umpikuja. Ei vittu. Hei, se ei lyö. Onks mä turvas? Näkeeks se, jos mä katon? Ai jaa, mä oon tässä tälleen. En mä kerran näkee, mitä tossa lukkii, kun... Joo. Yks syy myös, mikä ärsyttää tässä pelissä, on se, että sä eksyt, kun sä lähdet juoksemaan jonnekin, ja sit sä et enää tiedä, missä sun pitää, niinku mulla menee vallaan vuosi pelata tää läpi, ja mä varmasti luovutankin, eli en mene tonne. Tämä! On mun kellari. Täällä. Eikö vaan? Ui, kun meni vauhti. Oho, no siinä oli sellaista lukaa, ettei siihen mennä ainakaan. Tästä se mörkö ei mahu. Sori suoraan mikkiin. Who's there? Hei! Missä on la gas pumps? Mitä vittu? Menepäs tästä kaappiin. Ok. Niin eli nois kaapeissa ei oo mitään. Katsopa. Mikä? Kohta näkee. Mulla on just sellainen tunne. Sneak. Ei. Mitä minä teen? Irti. Tää on piilo! Tiiä, mut tuolla on pakko ensin häivyttää. Sanois toi minun kissaks? Vittu, ei sitten! Vahtiitot koko ajan, eihän me pääse tonne ikinä. Jos se kävelis mun ohi. Oi vittu. Mie juoksen generaattorille. No vittu, laita.
laita. Mitkä meidän peikkerit? Täällä. On, kun en vielä löyä mitään. Mikä tää on? Ei täältä löydy mitään. Paitsi pattereita. Tossa. Ei se ovi, toinen ovi. Sä selität. Tää va. Hieno saa noudattaa muitten oikein nopeasti. Nyt ole siellä. Vittu mun sydän hakkaa. Oi saatana. Jos mietän tän episodin nyt tähän, koska mun sydän hakkaa niin vitusti. Nyt on pienempää.